jos ajatellaan tänä päivänä, että tulisi joku yritys ja toisi valmiit jutut tänne, tai haluaa tällaisia tuotteita, mutta hyvin todennäköisesti siinä käy sillä, että kaikkea ei pysty valmistamaan ollenkaan. Se menisi uusi koko suunnittelu siinä, että nämä osat pitää tehdä toisella lailla, että ne voidaan tehdä. Nyt tämän simulointiohjelman avulla me ollaan hyvin alkuvaiheessa monen asiakkaan kanssa, että heillä on idea, muotoilija on sen suunnitellut heille, he on hyväksynyt. Sitten aletaan firman suunnittelijoiden kanssa miettiä, miten me saadaan tämä edullisesti tehtyä, ja simulointiohjelma on siellä alusta lähtien mukana. Että sieltä saadaan se paras lopputulos, kun päästään niin kuin ihan alkumetreillä mukaan. Sitä voidaan hyödyntää ihan niin kuin meidänkin levyn muovaukseni. Joka ikiseen osaan tänä päivänä tarkistaa simuloinnilla, että onko se valmistettavissa. Se nopeuttaa töitä. Me ollaan keskitytty niin siihen omaan alueeseen levyn muovaukseen. Mä tiedän, että me ollaan hyviä siinä, mutta me opitaan koko ajan lisää. Ja simulointiohjelma on tuonut meille hyppäyksen niin tähän nykypäivään sillä, että me pystytään kilpailemaan globaalisti tänä päivänä tässä valmistuksessa.